Olen Niko Jakobson, Suomen Asianajaliiton pääsihteeri. Suomen Asianajaliitto on lailla perustettu julkisoikeudellinen yhteisö, jonka lakisääteisen tehtävänä on valvoa ja säännellä asianajajan toimintaa Suomessa. Asianajaliitto on perustettu vuonna 1919 ja yli 100-vuotisen historian aikana Asianajaliitolla on syntynyt aika paljon salassa pidettävää materiaalia muun muassa näistä valvontaratkaisuista. Ja me törmäsimme käytännön haasteeseen siinä kohdassa, kun Asianajaliitto oli muuttamassa uusiin tiloihin. Huomasimme, että meillä oli yli 340 hyllymetriä, 1,5 miljoonaa dokumenttia varastossa siten, että ne olisi pitänyt siirtää osoitteesta toiseen. Sen sijaan, että olisimme ryhtyneet pakkaamaan materiaaleja muuttolaatikoihin ja purkamaan niitä uudessa osoitteessa, päätimme digitoida kaiken tämän materiaalin ja siinä Digital Office Company auttoi meitä. Valitsimme Digital Office Companyn sen referenssien perusteella. Digital Office Company on tuottanut digitointiprojekteja useille eri esimerkiksi terveydenhuollon alan yksiköille. Sensitiivisten dokumenttien digitointi on todella haastava projekti ja siihen tarvittiin sellainen kumppani, joka ymmärtää sen luottamuksellisuuden merkityksen. Digitoinnin merkittävimmät hyödyt syntyvät siitä, että aineisto on jatkuvasti käytettävissä. Se säästää henkilöstön työaikaa, kun ne voidaan hakea koneellisesti eikä niitä dokumentteja tarvitse kellareista kaivella. Meidän kannalta merkityksellistä on myös tietää se, kuka niihin dokumentteihin pääsee käsiksi. Ja nyt kun materiaali on digitoitu, meillä on jatkuva mahdollisuus seurata sitä, kuka sitä tietoa käsittelee. Digitointiprojektissa on todella merkityksellistä löytää luotettava kumppani, joka pystyy hallitsemaan sen suuren materiaalin riippumatta siitä, missä muodossa se on. Sinetöidyt, nidotut, sidotut asiakirjat ja niiden saattaminen digitaaliseen muotoon vaatii erityistä osaamista. Digital Office Companylla oli kaikki se tämän hankkeen toteuttamiseksi.